Mutta sullahan on se kynä. Mutta eihän mä nyt omaani rupia käyttämään perkeelle. Mitään järkiä, jos mun omaa pitää ottaa käyttöön. No pakkokaa se sitten, mutta mä otan tuon. Tämä... Oho! Tää pellahan tämä helvetissä. Tämähän on aivan viimeisen päälle. Otanpa kun mä pikkusen tätä... otan tuolta katkasin. Eiköhän rupia... No nytte! Eihän se niinkin mestari oikein teki. Minähän tässä otin vaan tuon pois, että saa ajaa virtaa päälle. Pannaan tuohon taas sen uuden. Niin sä käynnissä niinku tietokone? Joo, kyllä. Aika railakasta meininkiä. Joo. Näkyykö kuvaa? Painapa ruutu päälle. Nyt painetaan ruutu. Sakeli, niin eihän me mitään pöhölöjä jo sulta. Katossa. Jes. Huomaatko sä, että mä oon lukenut tähän tietokonepuun? Se alkaa olla kohta mulla hanskassa. Annetaan sille herätysvalua. Jaha. Mikä tämä on? Tämä on kurki. Joo. Mitäs nyt tehdään? Katossa. Tervetuloa linjoille. Eihän poika mikään pöhölö, jos se vähän hullu. Sanottuna näin jo. Siinä se Eeva tiedät, että mulla on täällä 2-3 sivua, millä pääsee. Täällä on se Retrunti seksisivu ja mikä täällä on. Ja sitten täällä on tämä oravan kuva, niin sillä pärjätään. Mutta mulla kaatu tuo kansio tuolta, mutta kokeillaan. Tuossa on nuo ulosottolaput, että pannaan ne syrjään. Tietääkö kukkaa, missä meidän hiili? Ei tässä ole perkele hiirtäkään tätä. Onko se tuo johon nukassa? Ei oo. Ne lähtikö mä lauloon ne hiiret, mutta nyt otapa tuolla on joku. Sillä on hiirellä punaista kyljessä. Ähä? Tähänkö pannaan joku helvetin matto? Jos mä pannan tuon laskupinon tuonne alle, niin eiköhän se siirrytä. Kokeiltaanpa se sinne, niin katsotaan. Taiteilija on vähän tähän on kohta, kun mä lähden kuule opettaa noita tietokonepuolella. Pannaanpa tuon, niin mä sammutan tuon, mikä tuo on ja katsotaan. Tämähän lataa. Voi perse, ei tuu lämminveristä hevosta täältä näkyy. Ai. Mihin se katosi? Heitänkö roskalaatikko? Otetaan uudelleen. Mitä mä sitten niin saatana ajan?